Me kuonot maassa nuustimme ja sormenjäljet tutkimme. Ei huomaamatta mitään jää, ken petkuttaa vois etsimään. Karvakuona ja salapoliisitoimisto. Me vainuamme päivät yöt ja paljastamme konnan työt. Näin toimii salapoliisi. Riku sekä Rantu ja Eno-Eeveli. Otetaan palvelukseen hyväkäytöksinen vartiokoira, ei se ole se, että no, palvelukseen halutaan, ei se ole Ai. Kyllä mä oon niin zoomannut ton homman aika hyvin. Kyllä mä oon aika taitava kuva. Siinä on, että kutsutaan kaikkia eläinten ystäviä yhteiselle kävelyretkelle ensi sunnuntaina nimimerkillä Kyllä koiratkin leikkikaveria kaipaavat. No joo, mutta ei se nyt ole vieläkään se uutinen. En minä löydä sitä uutista nyt täältä. Oletko sinä, Riku, löytänyt? No, Riku! Joo. Sinun pitäisi etsiä sitä uutista, josta Ransu puhui. No, ihan kohta, kun mä katson tän ensiksi. Sinä olet nähnyt se jo ainakin 15 kertaa. Kuule, mutta kun tää on ihan mun itse ottama eka toi videokonekuvanauha. No on, tiedetään. Aika hyvä, ainakin mun mielestäni. No on kivoja noi pihan lapset. No niin on, mutta nyt meidän pitäisi löytää se uutinen siitä pyykkinarusta. No, hyvä on sitten. Tullaan nyt sitten. Myytävänä hyväkuntoinen kalastusvene. Metivurstia, ne on aika suora siellä metivurstia, mutta tossa on sellainen rinssi. Makkaroita tarjoukselle. Juu, sellaisia olisi niin jo. Riku, uutisiahan sinun piti tutkia ja sinä vaan nyt luet kaikenlaisia erikoistarjouksia. Tossa kuule ihan ohi menne satuin huomaamaan, että tuossa naapurikaupassa olisi noita halpoja nakkeja. Niin, juu. Siinä se nyt on se uutinen. Kuunteles. Eilen iltapäivällä katosi salaperäisellä tavalla Niemisen pihasta 5 metrin mittainen keltainen pyykkinaru. Pyykkipojat olivat tallella. Salaperäisellä tavalla, joilla pyykkipojat oli tallella. On se kuule muuten, se on kummallista. Hei, kattokaas mitä minä löysin. Joo. Pyykkinaru. Eipäs, vaan johtolanka. Ottakaas toiseen. Ottakaa toista päästä kiinni. Vedetään naru suoraksi ja mitataan. Anna tänne, niin tästä se lähtee. No niin. Pitäkää lujasti kiinni. Minä pidän lujasti kiinni. Mittaaks sä Enosen? Juu, täältä päästä hetkinen vaan, kun saadaan se suoraksi. Joko on suora? No nyt alkaa Aika olla. hyvin on. Hetki vaan, minä haen mittakepi. Selvä. Ootteko valmiina? Valmista? Valmiina ollaan. 0,5. 1. 1,5. Tasan. Ja taas tasan. Tämä on ihan selvä tapaus. Naru on tasan 3 metriä pitkä. Jaha, kuule, taisi tulla toi mittavirhe, kun tuossa lehdessä sanottiin, että sehän on 5 metriä pitkä. Ja kyllä, minä sen mielestäni ihan oikein mittasin ja olen minä ennenkin mitannut. Juu. Sen takia tää ei olekaan mikään pyykkinaru, vaan johtolanka.
Ja tässä muuten on sitten toinen johtolanka. Ai jaha. Kuule, tämä näin. Kyllä se mun mielestäni on niin kuin toi villapipo. Niin no totta kai se on villapipo. Ai joo. No nyt mä ymmärrän. No tietysti se on johtolanka, kun se on kudottu langoista. Älkää nyt vittikö kuulkaa. En mä nyt senkään mikä tyhmä on. Taitaa olla pojat paras nyt, että minä selitän teille mikä on johtolanka. No niin. Johtolanka on sellainen esine, jonka avulla voidaan selvittää kuka vei pyykkinarusta 2 metriä. Just niin. Ja meillä on nyt siis ongelma. Eipä se oo kuin villapipo. Ja 3 metriä naru. No ongelma on se, että kuka vei 2 metriä pyykkinarua ja minkä takia. Just. Ja se pitää nyt ratkaista. Se ongelma. Joo, se pitäis Hei kuulkaa. No. Nyt mulla on hyvä idea. No eipä se oo kuin 2 johtolankaa. Älkää nyt aina sekoittako noita asioita, pojat. Äläs nyt, hei. Salapoliisitoimisto ei muuten sekoita asioita, vaan se selvittää niitä. Salapoliisitoimisto. Niin. Nimittäin me, Riku, Eno ja minä, me perustetaan salapoliisitoimisto. Ja ruvetaan ratkaisemaan kaikenlaisia semmosia kiperiä juttuja ja semmosia ongelmia. Niin. Ei muuten ollenkaan hullumpi ajatus. Niin. Perustetaan. No niin, Ransu, näyttääkö nyt suoralta? Joo, kyllä se on aika hyvin kyllä. No niin, eikö se ole hieno juttu tää? On. Niin, mulla olisi toi yksi tollanen ongelma. Niin. Henkilökohtainen ongelma tiedetään, mutta nyt tehdään Riku niin, että ensin työ ja sitten vasta syödään. Niin, mä kyllä tarkoitin jotakin aivan muuta. Mutta te kuitenkin vaan nauratte. Ei, kuule tästä jutusta nauru on kyllä kaukana. Töihin vaan pojat, pyykkinarujuttu on kyllä nyt ratkaistava. Joo, kyllä. Tää on kyllä ihan selvästi, tää on pyykkinaru. Siinä nimittäin näkyy toi pyykkipojan jälkikin ihan selvästi. Niin. Entäs tämä? Joo, se on pipo. Juu, se on pipo. Hei, täältä löytyi vielä yksi johtolanka. Hius näkyy. Aha, hius merkitsee sitä, että pipo on ollut jonkun päässä. Kyllä, se on ollut tytön päässä. Hius on selvästi kihara. Ja kun naru ja pipo löytyvät samasta paikasta... Niin, meillä on sen tytön pipo, joka vei narun. Mutta miksi hän otti vain 2 metriä ja jätti 3? Mä kyllä kattelisin mieluummin videokonekuvanauhaa, kun tämmöiset onko nämä gelmat, niin ne on niin kamalan vaikeita. Kattelisitte välillä tekin. No niin vai. Katos, kun meillä ei ole vasta kuin 1 videonauha. Ja me osataan se kyllä sitten ihan ulkoon. Just. Hei, pojat, eipäs taidetakaan vielä osata ulkoa. Kuin niin? Panepas Riku pyörimään sen. Ihan heti jo. Teillä taisi olla kyllä sitten ihan vikatikki niin kuin hankkia koko koneen nauhan video. Tommosia vaan kattellaan, kun meidän pitää ratkaista tää pyykkinarukone. Ei kun siis toi narukuva.
Ei kun ongelma. Älä nyt Ransu hermostu, nimittäin sitä ongelmaa tässä juuri nyt ollaan ratkaisemassa. No niin, kelaappas nyt siitä eteen. Kelaa kuitenkin nuo makkarat nyt vähän eteenpäin. Makkaroita ei tarvita No tässä. minkä takia niitä makkaroita ei voisiko? No hyvä on hyvä. Minä kelaan. Joo, siitä. No niin, annas mennä siitä nyt eteenpäin, niin katsotaan. Stop, nyt pysäytä siihen. Siinä se on. Ongelman ratkaisu. Rikun ottamalla kuvanauhalla. Kato. Niin onkin. Se on toi Niemisen Maija ilman pipoa. Kyllä se on tekniikka, joka jyllää noissa salapoliisihommissakin. On se. Mitäs nyt, Ransu, sanot? No mistä nyt mitä mä nyt sitten mitään sanon? Hei, on se Maija. Juu ja toi narukin, sehän on ihan kamalan tutun näköinen. Niin, koska se on juuri se puuttuva pyykkinaru. Koska Maija tarvitsi sen, että voisi vetää pikkuveljää kärryissä. Juu, asia on ratkennut. Maija vei omasta pihastaan pyykkinarun ja teki siitä sitten tämmöisen vetonarun. Just. Ja siinä hötäkässä Maijan pipokin varmasti putosi. Joo. Mun täytyykin muuten viedä heti toi Maijan pipo nyt takaisin. Niin. Kelpaisko otetaan? No pitäisikö Maijan nyt ruveta kutoon itselleen uutta myssyä, kun vanhakin on vielä ihan hyvä? Ei. Kun tää on just se mun ongelma, että kelpaisko se tämä? Mihin sen nyt sitten pitäisi oikein kelvata? Niin. No kun meillä on nyt tämä salapoliisitoimisto, niin eiks me vaan tarvita kamalan paljon noita johtolankoja? Mä ajattelin vaan, että tosta vois sitten leikata semmosia sopivan, niinku pitkäisiä pätkiä. Niin voitaskin. Hyvä, Riku toi vähän meille johtolankoja. On se hyvä, että salapoliisitoimistossa on johtolankoja. Se on aivan Kyllä, Riku on.